Tää vielä meille odota hetki. Siinä on äsken. Täysillä tehdä itse Muita korvia. on pitkäkorvainen kolli. Rupesimme ja kollien herran jälkeen sitten. Ylimpänä. Lappauria vai? Ja onko mitä on ne ottanut muuta kuin se täytyy? Meidän seurasi Myteriä, niin on käyty kattelemassa siellä. Sakema nyt puree hihaa. On kuullut. Ja asutko omakotitalolla? Nyt asutaan omakotitalossa, on 2 vuotta nyt mä avasin. Oletko leikkinyt sieltä tolle? Joo, kyllä mä oon alkanut helppoajana. Riko, mulle riskiä lomaa. Sulla on hieno turkki, ei sulla mitään Riko. Mä pitänyt sun nimet vaan Riko. Joo, ne pitänyt sun nimet vaan Riko. No Pilvi, no just. Ihana ole. Joo. Hei vaan paikalla sitten. Joo. Kato, Niko. Onko sulla maanelu mukana? Onkeloinen. Karvat tulevat. Olisiko nyt? Ei tullut pepestä. Mennään katso toisenlaiselle lupa. Tämmönen asentointipaasa. Ja nyt on tärkeää, että sun katse pysyy siinä meressä koko ajan. Kato pois.
Katteile sitten mörköi. Taas askel eteenpäin. Tänne varpaat päin. Pyssy alas. Juttele siellä kelkalla. Nouse rauhallisesti ylös. Tiedät kelkan takaa. Kato, että Pyyrä tulee mukana. Hyppyt sinne vaan. Rauhallisesti ojennosti ja hihaa sille Pyyrältä. Ykkönen. Saat silittää ihan. Nyt saat voimaa silittää. Ja sitten yhdessä, että se loppuu se pelko sitä kelkkaa. No, taitavaa. Kato siellä taas. Hyvä. Tommonen paska. Okei, kävele sinne päin, kun kelkka tuli ja tulet kelkan ohi. Kävele sitten reippaasti. Ja siitä käännyt ja tulet reippaasti ihan kelkan viereen. Oh, hyvä, hyvä, hienosti. Oi, kun taitavaa oli. Sitten tänne päin. Katsotaan miten se puoluttaa. Mä luulen, että on liian paksu tehty. Eli kierrät vasempaan. Näin. Ja tää nyrkki ei avaudu niin kuin tuomari. Käve kohti autoa ja muista pysähtyä välittömästi, kun tuomari tulee esiin. Ja sun katso tuomari, ei kohti. Joo. No, saat mennä. Kaikki tee minkä voi. No niin. Hyvä. Puolis se sun vie. Ei myydy sua isolla mukaan miehellä. Näytän haalan. Älä kopittaa haalan. Älä jatka matkaa. Että sä oot
sä lähdet takaisin? Juu, tossa. Ja tuolta pikku suoraan kohti tähän. Muista käy sekin. Mennään tänne Pyliä. Osaanko mennä sinne? Nyt voi olla tämä pannaalta. Mukaan. Ei, sä nyt ensimmäiseksi sinne meni, hei! Mitkä on ympäri? Onko todella rikossa? Uuden rikoa, poika! Odota. Ätillä. Mulla on 4 jalkaa mukaan. Ihan varma, että jos mä niissä muistan sen pöydän.
noin, niin ampuminen. Kävelet sä kohti autoa, yks mä huudan täystä äänet, niin kävelet sä tännekin. Täyskäännös. Ja pysähdy. Hyvä. Peri. Oliko reipas? Riko. Tuu voit nää viiderräsi nyt. Joo, eli toimintakyky, miten se ratkoo näitä asioita. Niin sillä tavalla se on just itsenään, kyllä se kohtuullisen hyvin ne itse ratkoo, ettei se suut siinä apuun. Et päinvastoin kelkallakin kävi niin, että kun sä olit kauempaa kelkasta, niin kelkka ei ollut yhtä toista. Niin kauan kun sä olit siinä kelkassa, niin se oli aika jännä ilmiö. Terävyys, miten se vieras vihamielisen ihmiseen yksinään suhtautunut. Ja se yrittää puolesta pitää, että ihan lopuksi se antaa periksi, mutta sitten taas se nousee sieltä uudestaan. +3, kohtuullinen ilman jäljellä. Välittömästi uhka loppuu, niin koira on myös kaveri. Aivan kohtuullisesti. Puolustushalu +3, kohtuullinen hillitty. Me testataan halu, ei kyky. Ja mä nyt on kanssa silti ihan nattit, jos lähtee etuilemaan yöllä. Koko antaa vähän Joo. Ja taisteluhalu, siellä on kuitenkin pienen verran se taistelee kelkkaa vasta ja ottaa pikkasen jotain suuhun. Mutta se on -1 pieni. Hermorakennet +1, hieman rauhaton. Eli tarkoittaa sitä, että se on ihan hermot kunnossa, mutta ei se ole vielä semmoinen niin sanottu tasapainoinen. Ja temperamentti, kauheasti siellä jalkoja ja se liikkuu, mutta se väistöt on hirveän lyhyet. Tosi lyhkäiset ne väistöt ja sillä tavalla, että ja se hetken aikaa välillä ajattelee, että tarvitsikos tehdä jotain. Eli se on +2 kohtuullisen vilkas. Se ei tarkoita nyt yksistään sitä, että kuinka paljon ne jalat siellä vattaalla heiluu, vaan myös paljon sitä, että miten se ympäristön keskittyy. Sehän vaan. Kovuus. Kun sä sanoit, että siinä on vähän semmoista niin, mutta se on kuitenkin hieman pehmeä, mutta se on niin pienet koirat usein esittää maailman keisari, vaikka ei ihan ollakaan, sitä yritetään peittää, mutta kyllä se sitten kuitenkin sieltä näkyy, että kierrän vähän tuosta kauempaa varmuuden vuoksi. Ja sitten ollaan niinku viheleitä, että ei se ollutkaan mitään. Hyvän tahtoinen luoksettaista avoin ja se on niinku sillä tavalla just, että se kattoo silmiä ja se on ihan reilu. Sitä ei tarvitse missään vaiheessa ajatella, että olisiko siinä jotain piduttu. Tosi kiva ja laukausvarma. Pluspiste 139 ja sitten tuolta taisteluhalusta tulee se 10 miinusta. Loppupisteet 129. Ja kivaa koira. Musta se oli kiva. Joo, se oli kauhean kiva, siltä vaan reipas kumminkin. Joo. Niin se, en mä tiedä tarvitsisiko noitten täytyyhän niin huonokin henkivakuutus olla tiukan sitä pehmeyttäkin tajua, ettei nyt tuohon suinta ei ole ihan Ei joka ole koko millä pullistelta. Niin. Täytyy vähän pitää järkeä päässä. Joo. Kiva. Hyvä koira.